didn't even get to run. Ymmärsinkö mä nyt ihan oikein, että me tehdään siis Skybase tälläkin kertaa? No ei mitään noobitaktiikka. Luodit. Siis ymmärsinkö mä oikein, että Skybase tälläkin kertaa? Tuohon olet. Mihin mennä? Mennäänkö moisti? Ei. Mennään vaan. Miksei? Ah, että saa matskoa, Skybase. Ei, Juho, ei Skybase. Ei tarvitse Skybase. Mennäänkö moisti? Retail. No, mennäänkö Pleasantik? Mennään moisti. Moisti. Vankila. Okay. Että paskalle haast. Mitä vittu? En mä voi sinne asti haista. Aija. Tosta mikin reijosta vaan joku hajuu sinne. No Robo, miks hän ei sit noin ison sieli ohi tosta? Siis siksi, koska mä en tarvi sitä lopun sieli. Saatko nää chugiin vai? Miten sulla nyt voi olla jo full sieli? Mä avaisin tästä kaksit. Sinä valehtelet. Siis eihän täällä edes oo lootti. Jotakin harmaata pistooleita vaan. Nehän on parhaita. Jep. Megaanikin tykkää. Puuta täältä nyt on ainakin saa, mutta... Eikö tässä oo chestiä? On täällä chestiä. Hei, onko minä? Mä saan kyllä boltin tästä, että... Löytykö minei? Kymmenen pandakea jäi nyt tuohon. Roba, onks sulla muuten minejä? On yksi. Heitäkö me eikälle? Heitäkö me eikälle? Mä kysyn eka. Mä kysyn kyllä aiemmin. Näkis, että onko minejä? Mä kysyn eka, että heitäkö me eikälle? Käsky teille se intohetki alko? Se on just sitä, mitä mulla siellä on. Onko? Paljonko teillä on... No mäpä voisin testailla, jos sillä... Paljonko teillä on snipuunpanoksia? Onko kellä heittää snipua, amma? Mulla on. Ei. Mulla on. Joo. Mä antaa sulle 10. Siis joo. Tuosta. Siis okei, okay, joo. Jätin sen tuona. Täällä auton peräsiivessä. Siis, joo. Hyvä nimi. Niin joo, pituu se... Täällä on jengiä. ...oli minkkinä juoksit ihan kassa ja sen allos. Ei, kun siis tästä voi... Roba, mitä nääkin teet? Miks nää tuu tänne, kun täällä on jätkiä? Hakkaa matsko, kun täällä pitää tappaa. Ei tää oo mikään väkivaltainen. Se voitais vaan rakentaa ja sit niinkö... Niin. Tuossa jommassa, kun mä sanoin sitä talloista, mä näkkiin meni sisään. Näki Tomias. Joo, vois mennä näihin porttiin. Mennään tähän porttiin vaikka. Siis... Tossahan on äijä. Niin onkin, vittu. Mäkin just nukon. Matskulista tais ottaa. Napaata sen kyllä. Täällä. Matskua. Hei, täällä on jätkä. Tää on meikän päällä. Asuuttu sama viin. Asuuttu. Nakaattu. Ei, täällä on lissa. Lissa, vittu kun niillä on haikran. Nakaattu, tää on yks. Mä voisin ottaa tos sinisen pumpun tosta. Ja sinisen AR. Joo, meikällä on hyvä ostama. Siinä olisi mini siellä. Skari sininen pumppi. Mä katson medkitin. Mä otan tuo.
Pakko ladata asseita vähän, koska... Heikis! No niin, nyt on, nyt on sitä... Alle. Nyt on sitä puuta, mitä mä haluus. Tehdäänkö Skybase nyt? Ei. Ei. Ei, meillä menee niin hyvin. Niin, niin. Ei olla noobeja, jotka kämpii puskassa tekee Skybase, että pärjää. Joo, joo, kämpi tekee puskassa loppupeli. Joo, ihan varmasti. Se on vitu OP taktiikka, joo joo. Mulla ei ole vielä yhtään tappaja tässä pelissä. Hei, tuossa jengiä tulee tänne. On siellä skari. Jengiä tulee tänne. Missä? Osuista. Tossa N-ssä. Osuut suurista. Joo. Nois. No jeesa. Sitä joo, saa tässä kohta puoli. Nytte. Ei kuollu. Parempi RPG kuin tuo... Nyt on hyvät loadit. Hei, nyt puu... Taitaisi meidän selkää ei tuu, kun me astutaan näitä. Toivottavasti kyllä. Aina jo noin lähel. Tuo yks kuolee ihan ju... Ah, 9 pelaaja. No niin, mä sain vihdoinkin yhden tappi. Nolla tappi. Jaa, has, tämmöstä. Mä saan sitä tapoa taas. Jasso. Kolme meijän lisää. Pitäisikö ottaa tää RPG kyllä tosta? Ois kyllä ihan jees kusta vikkoil. No joo, se ois kyllä ihan unelma. Ihan jees. Meikä ainakin tykkäs. No tämä toinen voitti puhuttiin. Oha se. Ei, mitä tää voi jotain muuten hyvä. Niin. Voi. Mulla on impulssia, mä knokkaan teet kaikki. Meillä on mies. Tuo se ei ois kyllä uutta. Meillä on mies yli. Mä näen tuolla kaksi. Missä? Toinen kokista. Aa, mä näen ne kaikki kolme nyt. Ai missä? Mä lähden puskeen. Voi vittu, mä lähden. Puskeen. Mä otan tänne huntingilla täältä vittu. Aa, GG. Nolla tappu. Vittu, kun oli tos niin ja helppo. Hei, mulle, meikälle 5 killiä. Meikälle 5 killiä.